Ollaan päästy molempien mukavuusalueelta pois, eli sisätiloista ulos. Ollaan yleisurheilukentällä ja täällä otetaan mittaa kuulantyönnössä, satasen juoksussa ja pituushypyssä. Katsotaan miten käy. Onko kamppailijat kovempia vai crossfittarit? Todennäköisesti crossfittarit. No niin, kuulakisa meillä on käynnissä tai alkamaisillaan ja säännöt on seuraavanlaiset. Vuorotellen työntää urheilija, ensin pajaurheilija, sitten heveniurheilija ja jokainen tulos lasketaan yhteen. Ensimmäinen työntäjä työntää 5 metriä, seuraava työntää 8 metriä, joukkueella on sillä hetkellä 13 metriä tulosta. Ja nämä kaikki 3 kierroksen jälkeen lasketaan yhteen ja katsotaan kumpi on kovempi kuulantyönnössä. Ensimmäisenä meillä kuularinkiin astuu Henna Saari, ole hyvä! Etujalka tiukasti, iso hymy ja sieltä tulee. Lähentelee 8 metrin viivaa, 775. Ja seuraavana meillä kuularinkiin Matias ravistaa kättä kuin italialainen kuulamörssari. Yllätyksenä tulee, että kuula on pyöreä. Ja seuraavana kuularingissä Laura, pajan edustajana, ole hyvä. Ja siitä ottaa yli 6, 7 metrin viivalle, 8 metrin viivalle. Onko tasan 8? Lauralle nokittaa Niko. Ennakkotietona oli vahva olkapäävamma, mutta kun ei tiedä kummalla kädellä olkapäävamma on, mutta rauhallisen näköistä on toiminta. Mutta pystyy ottamaan! 745. Sieltäpä tulee paljon, 9,5, 9,30. Mutta nyt tulee vahvoja master-urheilijoita Combat Heaveniltä. Paitaa ottaa pois, kärsii ottanut selkälihaksilla helpostikin Pasilla. Valkoinen paita päällä, että näytti toivo vesisadetta, tuli aurinkokeli, ei näy nännit, mutta pystynee ottamaan miesten kuulan silti. Ja yli 9 metrinenhän sieltä. 877, todella kova ja Samu Ylämyllylahja urheilulle. On katsottu kyllä olympialaisia. Nyt kannattaa olla varovaisia, ei tiedä minne kuula lähtee. Yli 10 metrinen on tulossa. Hyvänä päivänä 12. Oi, kärki 943. Ja Jimi tulee antamaan vastauksen. Kuulantyönnöstä oli semmoista taustaa, että on tiennyt, että kuula on pyöreä. Ja yli 5 varmasti. Kyllä! 7 ja kipinät. 705. Ja Jamo. Iso keskittyminen. Katoppa, sieltä on semmonen 870, uskallan väittää. 860, pikkuliperi lisää oli 10 senttiä. Ja Arttu viimeisenä ensimmäistä kierrosta paketoimaan. Mies yllätti täysin CrossFit-lajeissa. Roppa on kuulantyöntäjän ja voimaa on tautisesti. Oi! Vitsi lipeesi ja silti 9 ja onko 10? 904. 25, 32. Noin karkeasti laskettuna ensimmäinen kierros 41. Aika tasasta. Henna, ole hyvä, aloita. Ja roima parannus 8 ja yli metrin parannus ensimmäisen. Hennalla ensimmäisellä kierroksessa. Ja parantaako? Pystyy. Sieltäpä ja onko 9 metrin viivalla? Niko ottaa vasemmalla kädellä. Aika kovaa ja se on 8 metrin kaarella. Pajalasta parannellut metrin verran ja Niko ottaa semmosen 15 senttiä siihen. Onhan se sekin parannusta juu. Se oli 9. Sillä mennään kyllä henkilökohtaisen kärkeen. Sieltäpä lähtee! Ai että miten lähelle. 8 ja 80 ainakin. Vauhilla ja katoppa! Ei, 9 ja Jimi tulee täräyttämään. On varmasti suututettu, nyt ei naureta. Ensimmäinen kerta kun ei naurata lajissa. Ja heti tulee tulosta, kyllä! 8 ja kipinät. Keskittynyt on. Ilman vauhteja pystyy 9, 8, 7, 6. Kaikenlaisia numeroitahan sillä on. On. Ei vitsi, kärkeen varmasti. 9,64. Ja viimeinen kierros. Sieltä lähtee. Pystyykö Henna vielä? Henna pystyy parantamaan 9 senttiä. Mikä on Matiaksen vastaus? 9,5 metriä auttaa joukkuetta jo aika rutkasti. Ja kyllä! Kyllä!
Kyllä! Oi, vähän lähti alaviistoon. 7.60. Se saattoi olla ratkaiseva oloinen virhe siihen kohtaan, mutta ei haittaa. Kyllä muistaa! Omistajan elkkeen kävelee, mutta onko miehestä muuhun kuin mallihommiin? Kyllä! Ui, 8 ja... Nyt on kyllä joku robottikäsi Samulla, mutta se varmasti tuo toivotut sen. Oi! On lähellä, mutta ei ehkä ihan 10. Ja mikä on Jimin vastaus? Pystynyt parantamaan. Samu kostaa pötköttelemällä ensimmäisen lajin kamppailun. Jimi yrittää keskittyä, mutta ei sitä tule mitään. On yli 5-metrinen! Ainakin 7. Jamo haluaa varmasti työntää yli 9-metrisen. Siitä on 21 senttiä 9 metriä, mutta vähän oli eväät syöty ehkä jo. Mikä on Artun vastaus? 9.64. Tällä hetkellä henkilökohtainen kärki koko kisassa. On! 9 ja 70 ainakin. 9.75 ja henkilökohtainen kärki kevyesti. 15 senttiä parempi kuin Samulla ja 9.64 Artulla. Mutta uskalla väittää, vaikka ei vielä laskettu tuloksia yhteen, että Paja tulee viemään tämän kisan, nimittäin ei pystynyt Combat Heavenin jätkät enää kassaamaan kasettia parantamaan viimeisellä kierroksella, mutta katsotaan ihan kohta. Kulakisa ollaan saatu päätökseen. Molemmilla joukkueilla toinen kierros oli paras kierros. Combat Heaven yhteistulos 126 ja 28. CrossFit Paja 133 ja 09. Pientä Joruillehän tässä on vielä valitusta tehty, että mittamiehet ja kirjurit kaikki oli Pajalta, mutta minun mielestä tämä oli tosi reilu ja selvä voitto. Ei ollut vapaaehtoisia tuolla. Reilu ja hyvä kisa. Nyt loppuu mussutus ja mennään hiekkamontulle ja ruvetaan hyppäämään pituutta. Kuulat on työnnetty, ollaan siirrytty hiekkakentän reunalle ja nyt ruvetaan hyppäämään pituutta. Säännöt meillä tässä menee niin, että jokainen hyppää 2 hyppyä ja parempi tulos jää voimaa ja niistä katsotaan parhausjärjestyksessä, miten joukkueelle tulee pisteet. Katsotaan miten käy. Ole hyvä, Henna. Nyt on keskittynyt, mutta lähtikö rentoa sypystä, kun pitää keskittyä? Kyllä oli hyvä osuma. 3.70. Muistaako hengittää? Muistaa. Ja lankulapa on! Olipa hyvää. 4.69. Pikku hölkkä siihen ja sit vasta kiihytetään. Ja hyppy! Hyvä, Laura. Tässä on nyt suuri haaste, että me osuttaa lankulle kilpailijoiden kanssa, mutta tää on tämmönen lankkuhyppy. Siellä on seuraavana meillä Niko. Osuuko lankulle? Ja osuu! Aika hyvä! 4.44. Mikko katsoo yleisöä, huomaa, että tyhjät yleisöt tottunut olemaan isolla areenoilla, on selvästi pettynyt, että edes vaimo katso, mutta ottaa lankulle ja 5 ylittynee. Ja sieltä Pasi, tuo kreikkalainen veistos paita päällä. Ainakin juoksu on kuin sukeltaisi, muisti ottaa hapeenkin välillä, mutta hyppää todella kaukaa. 3.27. Samu lähtee seuraavaksi tuo ihmiskuula ylämyllyltä. Kovaa vauhtia, osuuko lankulle. Oi! Yli astuttu. Ai. Ja Jimi antaa vastauksen. Nyt saatetaan nähdä ihan mitä vaan. Kova kiihytys, osuuko lankulle. Pieni sipsutus on, mutta ei ota vauhtia pois kuitenkaan. 3.95. Joko Jamo vuoro loistaa. Mies suorinta kun kaatus tuosta, niin se on yli 3 metriä. Uskon, että 4,5. Oi! 3.92. Kyllä 3 senttiä huonompi kuin Jimillä. Arttu yllättänyt joka lajissa. Onkohan vielä pituushyppykin miehen laji? Arttu tulee kovalla vauhdilla. Isosti. Pitkä hyppy, mutta yliastuttu. Sama kuin ai. Oisko ollut jopa kärkihomma? Lähdetään toinen kierros. Ja Henna aloittaa. Hennalla ensimmäisellä 3.70. Ottako riskillä? Ottaa ja hyvä hyppy on. Matias 4.69. Kärkipaikka ekalla kierroksella. Pystykö parantamaan vai juokseko läpi? Keskittyy, ei sipsuta ja onpa hyvä! 4.80. Lauran vuoro. Ottako riskillä, juoksee kovaan vauhin eikä sipsuta. Juoksu ja ponnistus kaukaa lähtee. Niko 4 metrin ylittäjä. Ottako riskillä? Ottaa kovaa vauhti. Ei sipsutus. Siinä on 5 metriä. 4.87. Tällä hetkellä Combat Heavenillä kaksoisjohto. Mikko on ärsytetty, kaverit hyppinyt 4.80.
tulee keskittyneesti vauhilla, ottaa riskin ja todella hyvä. 4.39. Ei ihan. Pasi 3.27. Ei ollut ehkä pituushyppy, vaan oli enemmän semmonen korkeushyppytyyppinen. Hyppäsi tuon laudan yli. Sieltä ottaa. On urheilija. Jos ei sipsuta, on 4. Onhan sieltä! 3.82. Samulla on X-taulussa. Lähtekö varmistelemaan vai haluaako ottaa lajivoiton? Veikkaan, että ei peesaile, tulee täysillä, juoksee läpi ja GoPro-kamera on mennyttä. Iso poika ottaa vauhin, katsoo varpaita. Sieltä tullaan! On! Olipa hyvä! 4.57. Jimi 3.95. Janoa yli 4 metrin loiskautusta. Pienet luisteluun ja juoksut sieltä ja ei sipsuta palankulle ja onpa hyvää. 4.15. Jamo 3.92. Äsken Jimi ja 3 senttiä perässä. Saa hyvää vahin täysillä. Kiristääkö vielä? Oi, hyvin osuu. 3.92. Meni Jimi ohi. Äsken 3 senttiä perässä. Onko 4.20? 4.25 senttiä. Ja Artulla X-taulussa. Se on, ei juokse läpi eikä tyydy ynnä muutsioihin. Ja on yli 4 metrisen. Helposti. Siitä Jamosta vielä 4 sentin. Olipa tiukka loppu. Nyt vetäydyttää hetkeksi aikaa laskemaan tulokset. Katsotaan kuka on, mutta näin meidän kesken näyttää siltä, että Combat Heaven kyllä vei tätä hommaa, mutta katsotaan miten käy. Pituushyppykisa saatu hypittyä. Todella tasainen kisa, hyviä hyppyjä, hyviä vauhteja ja lankullekin ruvettiin löytymään. CrossFit-pajan urheilijoiden paras hyppy laskettu yhteen kaikilta. Yhteistulos 20 metriä, 62 senttiä ja Combat Heavenillä sama juttu, parhaat hyppääjät ja niiden tulos laskettu yhteen kaikilta paras hyppy. 21 metriä, 88 senttiä. Combat Heaven. CrossFit-paja vei kuulantyönnön, Combat Heaven vei pituushypyn ja meillä oli jäljellä kuninkuusravit, kuninkuuslaji eli 100 sileä juoksu. Katsotaan miten käy. Ensimmäisenä parina meillä on Henna ja Matias. Henna saa 10 metriä etumatkaa tuohon naisten tasoitusta. Meillä on 5 paria, 3 pistettä jaossa. Katsotaan miten käy. Sieltä on lähettäjä valmiina. Sieltä lähtee Hennalla 10 metrin kaula. Matias lähtee luisteluhypyillä. Ottaa kovaa vai Henna vielä käreessä. Ollaan jo puolessa välissä. Henna tulee todella kovasti. Saako Matiaksella mitään palaa saada kiinni? Henna taistelee loppuun asti. Ja Henna ottaa voiton. Ei saanut Matias kiinni, vaikka on todella urheilullinen kaveri. Mitä ihmettä tapahtuu? On pettynyt ilme miehellä. Hei, käsiä levittää. Hyvä Henna. Hei, on pettynyt mies. On todella loistava. Laura ja Mikko on meillä seuraava pari. Lauralla taas 10 metrin etumatka. Ja sieltä lähtee. Ja Laura ja Niko. Niko ottaa kovasti Lauraa kiinni. Onko Lauralla mitään palaa? Hyvin taistelee, ei ole vielä. Kumpi tulee? Olipa tiukka, se meni Combat Heavenille Nikolle. Laura muutama metri ennen maalia ja Niko pääsi kiristämään ohi. Tilanne 1-1, 3 urheilijaa jäljellä. Todella kutkuttava. Seuraavana meillä on Mikko ja Pasi. Mikko vasemmalla, Pasi oikealla. Sitten lähdetään. Oi. Toivottavasti ei tullut loukkaantuminen. Mikko tulee yksin maaliin, mutta toivottavasti Pasille ei käynyt pahemmin, koska ei ole tarkoitus kellekään tulisi loukkaantumisen. Tai sitten vaan tajus, että nyt oli niin paljon vahvemman kanssa radalla, että turha juosta. Seuraavana meillä on Samu ja Jimi. Salin omistajat vastakkain. Samu vasen rata ja Jimi oikea rata. Nyt on varmasti todella tiukka kamppailu. Samulla on ollut pikkusen nivusten kanssa ongelmia, mutta pystyy tulemaan. Samu ottaa voiton. Oliko ylivoimainen vai jopa kenties ylimielinen? Ylijuoksu. Viimeisenä parina Jamo ja Arttu. Katsotaan miten miesten käy. Nyt mennään kovaa. Toivottavasti ei tule loukkaantumisia. Aivan rinnan miehet tulee 50 metriin. Kumpi jaksaa puristaa? Arttuko puristaa loppuun asti? On kovassa kunnossa.
Kyllä! Todella kova. Se oli tiukka kamppailu. Todella tiukka kamppailu. Lähdetään kertoa tuloksia. Todella tiukka juoksukisa. Ensimmäinen pari Henna ja Matias. Henna voittajana. Seuraava pari Laura ja Niko. Niko voittajana. Mikko ja Pasi. Mikko voittajana. Samu ja Jimi. Samu voittajana. Ja Jamo ja Arttu. Arttu voittajana. Viimeisen juoksulajin vei CrossFit-paja 3-2 ja yleisurheilukentältä poistutaan CrossFit-pajan johossa 16-13 ja nyt siirrytään semmoiseen paikkaan, mikä tulee kaikille jokerina ja yllätyksenä. Katsotaan mikä siellä on ja mitä siellä meitä odottaa. Mutta hikeä ja likaa on saletisti.